Joulupukin kuumallin ja Tonttu tosi jännä puhelimessa. Hei Tonttu tosi jännä. Joo, haluaisin pukilta ainakin 2500 €, sitten isomman vasemman tissin ja cheekin alasti. Hei, hyi, miksi cheekin? No mulla on semmonen yksinäinen serkku, jonka nimi on Suvituuli. Se kaipaisi kipeästi miestä, sille kävisi ihan kuka tahansa, myös cheek. Katsottaas, joo. Täällä kirjassa sanotaan, että sinä olet ollut niin tuhma, että rahaa ei tule 3,5 tonnia, vaan 8 €. Ja sen tissin sijasta saat isomman vasemman pakaran ja cheekkiä ei tule ollenkaan. Ei. Sen tilalle tulee uniikki pitkissä kalsareissa. Ei kuitenkaan liian pitkissä, kun se on niin lyhyt se uniikki. Hyvä, sä oot kehittynyt. Ihana kuulla sun ääntä. Voi vitsi, kun vois sanoa samaa sinusta. Mitä kuuluu? Älä viiti ees. Mitä? Okei, anna tulla. Mitä? Joka kerta kun sinä kysyt minulta, että mitä kuuluu, niin se tarkoittaa sitä, että sinä haluat kertoa minulle, että mitä sinulle kuuluu. Eikä. Eli anna tulla vaan. No ois yksi juttu. Sinä oot jättänyt Jonyn. Yes! Ei. No se on jättänyt sinut. Ei. Mitä sinä oikein teit semmoista, että se on jättänyt sinut? Yrititkö sinä koskettaa sitä? Suvituuli. No mitä sinä teit? Katoit sitä vahingossa silmiä ja se säikähti. Sinä tiedät, että se on 8-vuotiaan tasolla. Ja oikeesti. Hei, nyt et ala nyhkyttää. Tuota sinun tekoitkua ei usko kukaan. Sä oot ihan hirveä. Oho, etkö sinä oikeesti itke siellä? Hei, mitä on tapahtunut? No ei mitään. Sande. No kun meillä oli ihan hirveä riita. Mä olin tilannut niinku Ruotsista asti sille semmosen Karl Allella, että sieltä voi tilata niitä. Niissä on jotakin valmistusvirheitä, mutta ei niitä edes huomaa, kun mä niinku tarkistin. Niin? Niin me päätettiin sitten niinku perjantaina vaihtaa lahjoja, kun meillä lähti tää lento sitten lauantaina. Niin? Niin arvaa, mitä se mulle antoi. No? No arvaa. No eikä vaan jotakin seksuaalkkareita. No oiskin ollut. No jonkun epilaattorin. Hei, mä toivon epilaattoria. Mitä se sitten antoi? No mä siitä 10. Siis mitä? No mä sain siitä 10 setelin. Suvituuli, naurat sä siellä? En missään tapauksessa. Mä revin sen 10 ja sitten mä tekstasin sille, että HV. Ja sitten se vaan tekstasi takaisin, että mä ajattelen, että sä tiedät itse paremmin mitä sä haluut. Hei hirveetä, hei. Ja nyt mä oon yksinäinen ja mulla on revennyt 10. Kyllä se varmaan voi vielä käyttää. Ei oo mitään kivaa enää elämässä, ei tuu putousta edes enää. No kohtaan se kingi alkaa. Mä en niinku tiedä mitä siitä pitäisi ajatella. Niin just, että onko se niin, että ihanaa kun on ne vanhat. Just niin, vai että voisiko ne niinku oikeesti jo lopettaa. Se Holma-ura lähti ainakin syöksykierteeseen ennen kuin se ehti edes alkaa. Joo, sitä on varmaan ruvennut jännittää se, että milloin ihmiset tajuaa, että se ei osaa näytelääkekirjoittaa ja se rupesi sen takia juontajaksi. Joo, sillä on ihan varmasti kohta joku YouTube-kanava. YouTubesta tuli muuten mieleen, että näin täällä yhden ihan Tanja Burrin näköisen tytön. Kaikki englantilaiset tytöt näyttää tietyn matkan päästä ihan Tanja Burrilta. Ja pojat Ed Sheeranilta. Ed Sheeran on niin kuuma. Et siis mitä että? Ed Sheeran on niin kuuma, että minun tekisi mieli repiä itseltäni pari hammasta irti. Sande. Elää yhtään nyt irvistele siellä. Ed Sheeran on minusta kuuma sen takia, että se on niin hyvä laulaja. Se ääni on niinku se kuumuuden lähde. No nyt mä ootan tässä sitä, että milloin tulee se käänne, jossa käy ilmi, että tää oli niinku läppä. Ei tämä oo mikään läppä. Kuuma mikä kuuma. Tiesit sä, että se tulee Suomeen? Oikeesti? Joo, lippuja voi varata osoitteessa www.missalahinrotko.fi / voi hypätä. Ilman ääni- ja öönpisteitä. Ilman joo. Missä te siis oikein edes ootte? Tää on niinku Gran Canaria eteläpuolella. Ai joo, niin sinä taisit sanoa. Mut mikä tän nimi oli? Melaneras y Maspaneras.
Mellan maares i melon maares. Meillä Marios i mahleryttäjän maranores. Lähmeliares i allag agbares. Minores y mayores. Muna mares y mananemares. Mas perdonas y perdonames. Muchas gracias y muchísimas gracias. Moriré en Buenos Aires. Joku semmonen. Sanna-Meri, nyt kerta kaikkiaan. Mitä? Kuin helkkarin vaikeeta on ymmärtää selkeätä suomen kieltä. Nyt me mennään syömään. Siellä on joku joulushow myös. Ei. Sitä paitsi kuin helkkarin kalliiksi tulee puhelu täältä Suomeen. Mutsi, taas kybepuhelu. Sulla on 5 minuuttia aikaa. Mitä siellä tapahtuu? Mutsi jotain rageja itkee. Aika hyvä wifi teillä muuten siellä, kun ei ole yhtään pätkinyt. Ei täällä ole mitään wifi. Puhutko sinä roamingilla siellä? Ai millä roamingilla? Niinku omalla 3G:llä. Joo, mutta mulla on nettipaketti. Sande, tämä maksaa sulle 1 000 000 tämä puhelu. Pusmuus. Pusmuus. Mikä roaming?